No niin, ensimmäinen kysymys. Mitkä ikäinen on Lappeenranta? A. 255, 355 vai 375 vuotta? Siis A, B ja C. Karisti. Kumpa te haluatte? Niin. No niin joo, ja kännykät pöytään tietysti. Ei kuulee. 255 vuotta, 355 vai 375? No niin, onko vastattu? Mennäänkö kakkoskysymykseen? Mennään kakkonen. Minkä ikäinen on Punavalkoraidaveden Marionne Karhu? Onko se 65 vuotta, 75 vuotta vai 85 vuotta?